Lammas soittaa kahdesti. Kohtaus 1, otto 76. Kamera. Käy. Poikki, poikki. Kamoja ja lampaa vuokra-aika päättyy kohta. No sit jatkat vuokraa. Budjetti sitten tuplaantui juuri. Ihan sama, ihan sama. Ehkä olisi pitänyt olla niitä kerppuja. Eikö sä eilen hankkinut kerppuja? En. Noni, et vitsi nyt etsiä, nyt budjetti tuplaantui. Tänne jos on. Shhh, nyt sä oot tuolta tuossa näin. Minä nyt tonne noin teeskentelen, että sulla on niitä kerppuja, se tulee tuolta. Kerp. Yes, se oli siinä. Se oli siinä. Hyvä, Stinde. Stinde, helvetti. Tiedättekö te ottanut tätä? Eikö kukaan kuvannut nyt tätä? Se on Stinde on nyt vessa. Kuvataan! Nyt kiitos, kuvaus! Ole hiljaa, mene kameraan! Ei, kun Savinainen nimenomaan vannot, että kukaan muu ei koske tuohon kuin Stinde. Ei, ei se mitään sormenjälkeä siitä tutki, mene kameraan. Mä en riskeera.